No niin, Taskinen Risto ja Kiuruvesi tällä kertaa. Ja ollaan sinun metässä, sinun kannettiellä möyryä. Onko ne nuo pakkaset haitanut tätä hommaa millä lailla? No, on ne sen verran haitanut, että tällä viikolla niin otapa sunnuntai ja maanantai olin töissä ja sitten meni yli 30 tiistaa aamulla, niin sittenpä lähdin Nilsiä ja tiistaa keskiviikko olin kotona ja sitten oli vesijohtoputki jäätynyt yksi, niin eilinen päivän sitä sulatessa, niin tänä aamuna eilin tänne sitten. Ja hataakko tuli pakkasen takia, että olen minä pitänyt tällä, kun omissa mitissä, niin oli jo niin 25 asetta pitänyt rajana, että jos niin mennä, niin en kehtoo me tällä. Mutta niin on varsin, niin aika tiukilla on. Niin, niin kyllä. Hydraulikkapuolet. Joo. Sinä ajoit kurkkuhomman alas. No joo, niin kuin ajettiin. No ensin ajettiin oikeastaan omista terveyssyistä johtuen. Se oli jo niin aikaisemmin, mutta nyt luoja ajoo alasta. Kukaapa se ajoo ennen joulua, kun vähän lunta on katolle kertynyt ja arveltiin, että se kestää kuitenkin tämän talven. Niin. Tehdään muutoksia ensi kesänä, mutta siihen tuli muutoksia jo ennen aikojaan sitten. Niin, niin. Lumi piätti ja romahutti niin kasvihuoneen. Kyllä. Niin siellä se nyt muotavasti suunnilleen on. Ja en osaa sanoa, että joko ensi viikolla tullaan purkuporukka purkamaan sitä. Niin justi. Niin semmoinen on, että kyllä niin suunnitelmissa oli, että kasvihuonehomma loppuu, mutta kyllä se nyt ihan totaalisti loppuu. No niin, sinä keskityt mehtähommiin. Mehtähommiin keskityttää, että pikkuhiljaa yhä enemmän ja enemmän on me tässä ollut ja nytpä täällä joutaa olemaan sitten. Miltä se on ruvennut maistumaan? Mikä ette, kun ikäisen mehtähommia tein, niin mukavaa täällä kopiissa on tähän, kun ei lunta niskaan tule. Niin justi. Ja on tietysti tämä vähän erilaista kuin kyykkymoton kanssa tuolla heilua. On se, että ja tälle kun tekee tosiaan, että ei tarvitse kellokortin kanssa hommissa olla, kun omissa metissä on, niin, niin, niin kyllä tekee omaan tahtiin sitten. Karsittua rankkoa, sillä ilmeisesti nyt on niinku hyvä kysyntä. No joo, tämän tilan arvo oikeastaan, onko se 2,5 vuotta sen tuli ostettua. Sä ostit niin aika hyvää saamaan. Joo, ja tämä on just tämmönen varmaan minun huonoin tila, minkä olen ostanut, ihan täysin hoitamaton tila. Niin, kyllä. Tämä 9 pientä tiloa oli, mutta ne yhdistettiin samaksi sitten. Ja nyt tässä kun ajelee, niin joutuu vähän rajoja ehtimään, mutta energiapuuta tulee paljon. Silloin viime talvena olin tekemässä täällä. Niin. Ja nyt sitten keväällä olin ja kesällä ja tuossa alkusyksystä muualla tekemässä omissa metissä. Mm. Ja nyt tulin takaisin sitten tänne, kun turvemaita käytännössä melkein kaikki alueet on. Niin, niin näitä ei kesällä korjaa. Ei. Niin, ilmeisesti on vähän vaikeuksia ollut nyt talvella. No on ollut nyt. Ja tosiaan energialle hyvää kysyntä, että käytännössä energiaksi menee kaikki. Että Kuopio energialle menee valtaosa. Sinne menee karstua rankoja ja sitten menee myös koko puuta. Joo. Mutta nyt on tarkoitus jonnin verran ruveta sitten itse polttopuuhommaa tekemään. Joo. Että miten tehdään, niin semmoisia hyviä koivuja rekalla ajatetaan pihaan. Ja eilen tuli klapilinjasto, missä on tukkipöyvät ja kunnon klapikonnit ja kulettimet ja puhistimet niin ja semmoiset. Ja tässä nyt odottelen, tänään pitäisi tarjoa, jos tullut, niin sitten klapikuivaamon rakentamisesta. Okei, okay, joo. Että ihan ruvettaisiin tosi mielessäni polttopuuta tekemään. Onko se markkina Tahkolla vai Kuopiossa vai minnekin sinä työnnät tavaraa? No minun on sen verran kaappamies aina ollut, eiköhän ne ole jostain. Niin. Sanotaan, että nyt Suomen markkinoille. Joo. Että kyllä se varmaan niin Kuopion seutu on, mutta enpä usko, että se kohtuu rahitsaa, niin miksi epäkaupungissa ei voi olla. Niin, kyllä, kyllä. Mutta pääasiassa Tahko ja Pohjois-Savo. Meidän pitää käydä, kunhan sulla on linjasto pystyssä ja rupeat tekemään, niin käydä kahtomassa. Se ei passaa. Kyllä. Saatko sitä jo paljastua, että miltä merkiltä sinä laitat? Palaaksi vehkeet. Että itse asiassa, kun sen 50 vuotta on näitä mehtähommia tehnyt, niin silloin joskus 80-90-luvun vaihteessa, niin mä metsurina ostin leimikoita ja tein sitten vieraille. Niin. Ja silloin oli kanssa palaaksi vehkeet ostin. Ja silloin tein kanssa klapikauppoa. Joo. Ja toimittelin Kuopioon, mutta se mittakaava aika pientä oli ja käsipelissä kaikki hommat oli. Niin kyllä, kyllä. Mutta silloin palaaksi oli hyvä ja mitä on kuullut, niin ihan hyviä vehkeitä ne tekee edelleen, että näkyy olevat, että onko ne
60 000 klapikonetta tehneet historisen aikaan, niin jonnillekonen niin tuntuma varmaan pitäisi kyllä, olla. Kyllä, kyllä. Ja polttopuulla on ainakin vielä tänä talvena ollut kohtuu hyvä kysyntä. Että kyllä sillä on ollut. Ja luulen, että jatkossakin, että vaikka nyt näitä hiukkasia ihmiset pelekkiä, että ei saisi puuta polttoa, että ihmiset niin osaa oikein sytyttää sitä. Mutta jos paletaan, niin sinne kuule hiukkaspeleikon häviä. Minä luen kanssa. Ja eiköhän sitä puuta polteta jatkossakin uunissa. Joo. Ja mutta se kuivurihomma on kyllä semmoinen mielenkiintoinen, että saa nyt nähdä. Niin normaalistihan se kuitenkin niin, jos se keväällä perinteisesti tehdään, niin halotaan puut, niin sanotaan kesällä, loppukesällähän ne olisi kuivia. Niin. Tavallaan liiterin laitettavaksi tai niin poltettavaksi. Niin tuo tekniikka, mistä nyt oottelen sitä tarjousta, niin 2-4 vuorokautta, kun me tästä viijään puu, niin märkäpuu, niin se on myynti. Se puulako sinä tuotat energian siihen? Joo, eli roskapuu meillä on hakelaitoksesta. Oikeastaan niin sen klapihomma sen takia tuli, kun sitä pyöriteltiin. Niin se raaka-ainetta on, mutta se niitä mehtiä on kertynyt, se joulualakin pari mehtätilloa lisää tuli ostettua. Tosin tuli peltokin 12 hehtaaria, minä tiedän silloin, mutta pistetään me täällä. Kyllä ne joku vuokraa, jos et innostu itse tätä porkkanoita viljelemään. Niin on. Niin raaka-ainetta kohtuu hyvin löytyy omista takkoon jatkosta ja niin kalusta löytyy tosiaan motot ja ajokoneet ja nyt klapivehkeistä rakennuksia ja vappaaksi aika paljon konekalustoa kotona. Se ei ole tuo immenen vielä oppinut siihen, että se ostaisi sen puun niin kuin märkänä klapina. No en tiedä, että kyllä minulla oli tarkoitus kokeilla nyt tässä myyvä, että kelle vaan varastoja olisin. Halvemmalla tuli saamaan nyt keväällä, niin ensi talven puut. Niin kuin se tavallaan se keinokuivuus, kun se on ihan oikeastaan turha, kun se luontokuivuus se, niin se kesällä niin kuin ilmaisiksi. Niin, että siinä kuivurihommassa ainoastaan, että se hommassa vähän niin kuin ympärivuotiseksi, jota saat tuoda töitä. Että se, ja laadun tietysti tasaiseksi. Niin, ja laatu. Niin, että se puun niin pilikkominen ei ole pelkästään keväällä sitten. Niin, kyllä. Että ihan tilasten mukaan pystyy tekemään. Mutta se nyt on vielä, koska yhtä puuta ei ole halakastu vielä, niin voi olla, että se on suunnitelma. Niin, hyviä suunnitelmia. Niin, että keskitytään nyt tähän nykyhommaan tällä niin hetkellä. Niin, klapia on turha tehdä, jos ei ole raaka-ainetta pihassa. Niin, on. Semmoinen. Että tiedän, mä Juhan kanssa operoin ja että tsekki sattui hyvästi, että mulla Aleksi oli viime talvena tuossa Almistolla Aleksi ajelemassa. Mm. Ja sitten tässä Ommo-tietä on muutama kilometri, sitten tuommoinen yhteiskunnan tietä, mikäpä tuo onkaan mehtätie tuossa, niin joutuu AK-maan, niin Juha tarjosta, hän soittaisi AK:n niitä. Ja sitten se kysyisi, että miten se ajoo hommia, että hän joutaisi talvella ajamaan. Niin. No Aleksi oli hommannut sitten omaan motoon kanssa, että koivat, niin minä Juhalle sanoin, että ei mitään, että tulee vaan kokkelemaan. Niin. Ja tiellä se on nyt ajamassa ollut koko ajan. No. Eiköhän tässä kevääseen asti vielä kyllä se oppii se. Kyllä, kun konemies on, niin ja Juhasta pitää sanoa, että kerran se sulla hommissa oli, mä oletin, että pitäisi aika hyvä kaveri olla, että Joonika ihan ketään hyvää se. Niin ei ole semmoinen, että riuhtoo kahvasta, että kahvat on kohta käyssä niin, ja niin, kone on pialla. On hyvä koneen käyttäjä ymmärtää niiden pialla. Niin. Kyllä. Tämä on ihan mukava, että paikallista väkkeä löytyy. Kyllä, kyllä. No, sulla riittää teillä kevääksi vielä askaretta. No kyllä minä luulen, että teillä kevääksi asti on. Että jos sen pakkasia, niin pitää vähän huilia, mutta olettaa sitä huhtikuulle mennessä tämä tila olisi sitten käyty läpi. No niin. Viime keväänä teillä istuteltiin jonnin verran ja raivaasahallekin olisi töitä, mutta nyt arvelius energiapuoli on kysyntä, niin semmoisia, kun ne on myöhästyneitä raivaaksia, niin ehkäpä ei kannata raivata, että antaa kasvua ja tullaan sitten samalla energiaa. Kyllä, ne pistellään vain sitten puut niin, lajia. Niin, koko puuna kerrään löysi. Kyllä, kyllä. No, minäpä toivotetaan sulle tänne lepposia työpäiviä. Kiitoksia. Toivotaan, että ei tarvitse olla konetta vetämässä eikä hirveästi pitää jakoauvoita käessä. Joo, kyllähän näissä hommissa tahtoo olla, että harvoin semmoista päivää on, että ei otta pikkuremonttia ole, mutta toivon aina sopii, että ei joka päivä. No niin, näillä ajatuksilla. Hyvä, kiitoksia.